Moikka kaikki! Tänään mä teen tällaisen ohjevideon siitä, että miten mä teen keppihevoselle kuolaimia ihan itse. Ja tänään käydään läpi, että miten mä teen nivelkuolaimet, eli nämä ylimmät, ja kolmipalakuolaimet, eli nämä alimmat. Sä tarvitset alumiiniteippiä. Se on tämmöstä metallin kiiltävää teippiä, joka on semmoisessa rullassa. Sitä voi ostaa esimerkiksi näistä paikoista. Mä leikkaan näitä sitten tämmöisiksi pieniksi ohuiksi suikaleiksi. Sitten tällaiset leikkurit, jolla pystyy leikata rautalankaa. Sitten rautalankaa, joka kannattaa olla tällaista helposti taipuvaa. Tätä voi myös ostaa esimerkiksi jostain tällaisista paikoista. Ja sitten 2 metallirinkulaa. Ja vielä saksat. Ja lisäksi olisi hyvä, jos sulla olisi mittanauha ja keppihevonen, jolle sä teet niitä kuolaimia, mutta se ei ole ihan pakollista. Ensin aloitetaan sillä, että leikataan noin 4 tämmöistä ohutta suikaletta tästä teipistä. Näin. Sitten otetaan rautalanka ja leikataan tästä noin 10 sentin pituiset 2 palaa. Toisen voi mitata tälleen toisen mukaan. Sitten otetaan toinen rinkuloista ja toinen näistä rautalankapätkistä. Ja nyt tämä rautalanka laitetaan tähän metallirinkulaan kiinni sillä tavalla, että se taitetaan tähän. Mä yleensä laitan siihen kohtaan, missä siinä rinkulassa on tällainen ohuin kohta. Ja mä taittelen sen tähän tosi tiukasti ja kierrän muutaman kerran ympäri. Tälleen sormella. Kannattaa olla varovainen, koska tää on kuitenkin aika jämäkkää ja terävää. Ja näin. Nyt se on muutaman kerran kierretty siihen ympäri. Ja sitten tää loppu tästä leikataan. Ja kannattaa leikata tarkkaan. Ihan juuresta myöten se, ettei siihen jää semmoista terävää. Ja nyt sama tehdään tuolle toiselle rinkulalle ja rautalangan pätkälle. Ja nyt sulla on 2 tällaista rinkulaa, joissa on kiinni nämä rautalangat. Ja miten näistä tulee kuolaimet, niin nämä sitten vaan laitetaan yhteen. Ja se tapahtuu näin. Tässä vaiheessa sun pitää tietää tarkkaan, että kuinka pitkä se saa olla se kuolain, eli kuinka pitkä suu sun keppihevosella on. Tässä on nyt Queen auttamassa näyttämään, miten se mitataan. Eli otat vaan mitan ja mittaat ihan tämän keskipalan leveyden tästä suun kohdalta. Eli täältä suupielestä toiseen suupieleen. Ja kannattaa jättää siihen vähän kuitenkin tilaa, liikkumatilaa. Eli Queenilla on vähän alle 4 senttiä, joten 4 sentin kuolain on oikein hyvä. Sitten sä voit laittaa sen mitan tähän kuolainpätkään ja katsoa, että mihin kohtaan se suunnilleen tulisi. Tää 4 senttiä on tosi lyhyt pätkä. Ja tää pitäisi saada nyt taitettua 2 kerroin. Eli noin 2 sentin kohdalta se taitetaan. Ja eka kannattaa taittaa silleen kevyesti ja sitten tarkastaa. Tää on 2 senttiä, joten se on just hyvä. Ja sitten mä tykkään taittaa tämän kohan vähän tiiviimmin. Eli mä otan nää leikkurit ja varovasti tälleen taitan sitä vähän sinne näin. Ja sitten tämän lopun pätkän voi tähän kiertää ympäri. Ainakin muutaman kerran. Ja sitten vaan leikata pois. Nyt sama tehdään tälle toiselle, mutta silleen, että tämä toinen pistetään täältä läpi. Ja sitten taitetaan just samasta kohtaa. Mä itse tykkään tehdä silleen, että mä laitan nää tälleen vierekkäin nämä rinkulat. Ja sitten taitan sen just tosta samasta kohtaa kuin toi toinen. Näin. Ja sitten tää loppu kierretään sen ympäri ja leikataan. Ja nyt nämä näyttää jo tältä. Eli ne taittuu tästä keskeltä, siitä se nimi nivelkuolain tuleekin. Sitten enää tarvii päällystää nämä. Eli nyt kun meillä on nämä teipit,
niin me otetaan ensimmäinen teippi ja täältä päästä taitetaan vähän, niin me päästään avaamaan tää paremmin täältä. Eli täällä on tää valkoinen osa, joka menee roskiin ja tässä on sitten tää teippi. Kannattaa olla tarkkana, se vähän kiertyy helposti ja sitten se katkeilee myös helposti. Eli tosi kärsivällisesti ja varovasti laitetaan se tähän. Mä tykkään itse tehdä niin, että mä laitan sen tähän niinku rinkulan kohtaan, jätän tällaisen pienen hännän tänne ja laitan sen ensin tähän kiinni. Ja sitten täältä rullaan tämän lopun. Ja tässä kannattaa tiukasti sormilla painaa ja rullata se tähän kiinni. Ja ei kannata laittaa sitä ihan ton nivelen päälle, että tää pääsee kuitenkin taittumaan. Eli nyt jos sitä on vähän jäljellä liikaa, niin sen voi tälleen katkaista pois. Ja sitten vielä varmistetaan, että se on hyvin ja tiukasti paikallaan. Sitten toinen teippi toiselle puolelle. Näin, tää jo riittäisi, mutta itse mä tykkään laittaa vielä toisen kerroksen teippiä, eli molempiin näihin vielä yhdet. Voi laittaa myös vaikka 3 kerrosta. Mä itse suosittelen laittaa ainakin sen 2 kerrosta, koska sitä kauemmin se pysyy sitten hyvänä. Näin, nyt niistä tuli vähän vahvemmat. Ja tässä olisi nyt ihan valmiit nivelkuolaimet käyttöön. Mä teen yleensä tämmösiä paljon kerralla varastoon, niin sit saa heti napattua sieltä yhdet, kun tekee suitsia. Ja nämä nivelkuolaimet on tosiaan kaikkein simppelimmät kuolaimet. Sit voi tehdä myös kolmipalasia. Käydään vielä läpi se, miten ne kolmipalat tehdään. Toki on sitten vielä paljon muitakin kuolaimia, kuten kankikuolaimia, olympiakuolaimia ja vaikka mitä. Ja niitä saa tehtyä ihan tällä samalla tavalla. Esimerkiksi olympiakuolaimissa on enemmän renkaita täällä, pari alhaalla ja sitten täällä ylhäällä vielä 1 rengas. Niin niitä renkaita laittaa yhteen tällä. Tai sitten tällä voi jopa tehdä renkaita, mutta ei nyt tehdä sen monimutkaisempia kuolaimia. Eli kolmipaloihin mulla on täällä toiset rinkulat, nämä on vähän pienemmät. Tosiaan kaiken kokoisia rinkuloita voi käyttää kuolaimiin. Mä itse tykkään yleensä vähän isommista, mutta nämä pienemmät sopii myös ihan hyvin. Eli aloitetaan taas sillä, että leikataan tästä pari palaa. Kannattaa leikata reilun mittaiset, että ne ainakin riittää. Eli taas kerran taitetaan tää ensimmäinen pala tähän ensimmäiseen rinkulaan. Ja leikataan ylimääräiset pois. Ja sitten toinen toiseen rinkulaan. Kun sä muuten leikkaat tällä leikkurilla niitä rautalankapätkiä, niin kannattaa heti ottaa kiinni niistä sormilla tälleen. Mä laitan vaikka peukun ja etusormen väliin sen loppupää, niin mä saan sen heti käsiin, koska ne on tosi pikkusia. Niin ne helposti sitten vaan lentää jonnekin. Ja ne on myös teräviä, tämmösiä ihan pikkusia palasia. Niin se on hyvä taktiikka ottaa siitä kiinni tälleen sormilla, ettei se lennä jonnekin. Ja nyt kun meillä on 2 tällaista, ja me tiedetään sen meidän hepan suun leveys, mä teen tällä kertaa vaikka 5-senttiseen suuhun. Niin tää on nyt vähän haastavampaa, koska jos meillä on 5-senttinen suu, niin nyt tätä ei laitetakaan puoliksi, vaan se pitäisi olla vielä vähän alle puolet, koska sit siihen tulee keskelle semmonen pikku pala vielä lisäksi. Joten mä taitan tän siihen noin 2 senttiin. Näin. Sitten sama toiseen. Ja tällä kertaa ei pujoteta tätä siitä läpi, vaan meillä pitää olla 2 eri näitä, jotka on taiteltu. Kannattaa vähän mittailla tälleen keskenään, ne on samankokoiset noi pätkät siinä sitten. Ja nyt kun meillä on nämä, niin sitten me otetaan vielä 1 pätkä tätä rautalankaa. Tää voi olla aika semmonen pieni pätkä, mutta kannattaa leikata sen verran iso, että sitä pystyy taittelemaan. Eli tää laitetaan nyt jommasta kummasta täältä läpi.
ja taitellaan siitä päästä. Voi jättää sen verran, että sen pystyy hyvin kääntämään tänne. Tää vaatii nyt vähän enemmän ehkä sorminäppäryyttä. Näin, sille että se on kiinni tässä päässä. Sitten laitetaan toinen tähän toiseen päähän kiinni. Mutta jätetään tähän keskelle tosiaan ihan pikkupala vaan. Ihan joku tommonen sentin pala tai alle. Ja leikataan loput pois. Eli kolmipalat on tällaiset, että ne taittuu vielä enemmän kuin nivelkuolaimet. Ne taittuu niinku 3 nivelestä. Nämä on niinku vielä hevosystävällisemmät käyttää. Ja sitten taas sama juttu niin kuin äskenkin, eli teipataan. Nyt meillä on vielä teipattavana se keskiosa myös lisäksi. Ja varotaan taas, ettei tule teippiä laitettua nivelten kohtiin. Ja mä laitan taas muutaman kerroksen sitä teippiä. Ja muistetaan taas painella tiukasti joka paikasta, niin se teippi tulee pysyä siinä paljon paremmin. Ja se myös näyttää paremmalta. Valmista. Nyt meillä olisi yhdet nivelkuolaimet ja yhdet kolmipalakuolaimet käytettävissä. Laita alas kommenttia, mitä tykkäsit tästä videosta. Auttoiko se? Ymmärretään, miten kuolaimia tehdään ja minkälaisia teko-ohjevideoita haluaisit, että mä teen seuraavaksi. Kiitos kun katsoit ja moikka!